Ohtavan valkeaan jäävaippaan pukeutunut meri ympäröi talvella Helsinkiä, Pohjolan valkeaa kaupunkia. Helsinki elää meren sylissä ja on meren kautta yhteydessä suureen maailmaan. Sen erinomaiset satamat pidetään avoinna suurimman osan vuotta sisulla, jonka symboleiksi sopivat suomalaiset jäänsärkijät ja pienet, mutta terhakat hinaajat. Vantaan jäänlähtö on helsinkiläisille varmin kevään merkki. Ja käveltyään katsomaan Vantaan ihmettä, helsinkiläinen samalla uudistaa tuttavuutensa kaupunkinsa historian kanssa. Tänne Vantaan suulle, vanhaan kaupunkiin, mistä oli hyvät yhteydet merelle ja sisämaahan, perusti Kustaa Vaasa Helsingin. Ja määräsi Rauman, Ulvilan, Tammisaaren ja Porvoon porvarit muuttamaan heti Vantaan rannalle. Tämä tapahtui vuonna 1550, ja 90 vuotta Helsinkiä yritettiin turhaan kasvattaa Vantaan suuhun, kunnes se Pietari Brahen aikana siirrettiin nykyiseen paikkaansa. Vielä 1700-luvun alussa Helsinki oli vain 2000 asukkaan pikkukaupunki, mutta vuosisadan puolimaissa kehitys sai vauhtia, kun Helsingin edustalle alettiin rakentaa Viaporin linnoitusta, josta tuli aikanaan Gibraltarin jälkeen maailman vahvin merilinnoitus. Töitä johti Augustin Ehrensvärd. Hän lepäänyt töittensä keskellä nykyisessä Suomenlinnassa, itsensä Sergelin suunnitteleman hautamonumentin alla. Suomenlinna on edelleen Helsingin parhaita nähtävyyksiä ja helsinkiläisten sunnuntaimatkojen mieluisa kohde. Kun Helsingistä 1812 tehtiin maan pääkaupunki, se sai uudet, arvokkaammat kasvot. Helsingin rakennustaiteellisesti arvokkain ja kaunein näkymä on Engelin luoma amppiri Helsingin sydän, suurtori ympäristöineen. Yliopiston klassillinen fasadi ja sen naapurina Engelin kaunein luomus, yliopiston kirjasto. Ei ihme, että kaupunki on tälle paikalle kiinnittänyt Empire Helsingin suunnittelijan ja rakentajan Ehrenströmin ja Engelin muistolaatikot. Suurkirkko on tämän rakennusryhmän monumentaalinen keskus ja suurimpien kansallisten juhlien tausta. Lippu presidentinlinnan katolla ilmoittaa, että maan isä on kotona. Tällä kertaa onkin menossa usein toistuva juhla linnassa. Ulkomaisen lähettilään juhlallinen vastaanotto. Heti presidentinlinnan vieressä on paikka, missä Helsingin elämä kiehuu vilkkaimpana. Kauppatori. Sen tyylikkäänä taustana on muun muassa Helsingin kaupungintalon komea fasadi. Kauppatorilla muistamme jälleen, että Helsinki on meren kaupunki. Meren vilja tuodaan saaristosta tuoreeltaan helsinkiläisten ruokapöytään. Ja torilta helsinkiläinen löytää paljon muutakin kotiin tuotavaa. Mutta ostokset eivät ole aina pääasia. Torilla on hauska kävellä, muuten vain. Siellä on ihmisiä, elämää ja merkillistä nähtävää. Aina siksi, kunnes tori siistetään iltapäiväkuntoon. Kesä on Helsingin matkailuaikaa. Tervetuloa Helsinkiin! Yhteydet ovat hyvät. Vesitse, maitse tai ilmojen teitä. Helposti ja mukavasti Helsinkiin! Ehkäpä tulette Helsinkiin juuri vapuksi. Se on Helsingin karnevaaliaikaa, pimeän talven päättymisen juhlaa. Helsingillä on jo vappuperinteensä. Puoli vuosisataa kauppatorin laidassa keimailut Haavis Amanda saa varmasti lakkinsa.
ja ylioppilaslaulu kajahtaa nyt samoin kuin 100 vuotta sitten. Vappu ja valkolakki kuuluvat yhteen ja keväinen riemu tarttuu kaikkiin. Mukaan vain! Vielä ehdimme Ullanlinnaan, Simalle ja Serenadille. Vappu on myös työväen juhlapäivä. Keväisin mielin kokoonnutaan omien tunnusten ympärille Mäntymäelle. Tai marssitaan läpi kaupungin lippuja ja iskulauseita kantaen. Tämäkin on perinne. Osa historiaamme ja helsinkiläisten vappua. Mutta aloititpa vappusi ylioppilaiden tai työläisten riveissä, lopulta löydät itsesi katuja kiertämästä. Vappu jatkuu kaikkialla. Suomalainen riehaantuu harvoin karnevaalitunnelmaan, mutta kukapa voisi lopettaa, kun on niin paljon iloisia ja ihania asioita, joita pitää nähdä ja koettaa. Mutta elämä ei ole pelkkää silmänkoreutta. On hyvä, että joku muistuttaa, että on olemassa syvempiäkin ilon lähteitä kuin ilmapallot ja vappuhuiskut. Helsinki on pieni suurkaupunki. Sellaisilla valtaväylillä kuin Hämeentie, Siltasaarenkatu, sen liikenne on jo aivan suurkaupunkiluokkaa. Rautatien torilla yhtyvät juna- ja linja-autoyhteydet, ja täällä kohtaavat maalta tulijat ensimmäiseksi Helsingin liikenteen. Mistä lähtee Käpylän bussi? Pääseekö tällä Lauttasaareen? Saako bussista vaihtaa raitiovaunuun? Hei, taksi! Mannerheimintie on toinen valtaväylä. Se tuo ihmiset keskelle kulttuuri Helsinkiä, elokuviin, teattereihin ja vaikkapa Sibeliusviikon konsertteihin. Olkaa hyvää. Seuratkaa liikennevaloja. Mannerheimintie sivuaa postitaloa. Sen välittömässä yhteydessä on linja-autoasema, ja sen varrella ovat Helsingin tunnetuimmat rakennukset. Graniittinen eduskuntatalomme, ulkonäöltäänkin historiastamme muistuttava kansallismuseo, ja nykyajan tuote Messuhalli, jonka lähettyvillä Paavo Nurmen patsas ohjaa urheiluyleisön kuululle stadionille. Takatöölössä Mannerheimin tietä reunustavat uudet asuntoalueet. Ja pieni poikkeaminen vie Helsingin uuden aikaiselle sairaala-alueelle. Helsingin sankarivainajat lepäävät Hietaniemessä, kauniilla paikalla, missä kaupungin humu muuttuu kunnioittavaksi hiljaisuudeksi. Ja siellä on myös Mannerheimin koruton hautamerkki. Helsingistä länteen johtaa kaunis siltojen tie. Se on sinänsä nähtävyys, samoin kuin sen läheisyyteen ja kaikkialle Helsingin ympäristöön kasvaneet asumalähiöt. Niissä ovat arkkitehtimme saaneet toteuttaa uuden aikaisia aluesuunnittelun ja asuinrakennuksen periaatteita ja luoda terveellisiä ja miellyttäviä asuma-alueita. Missä rantaa ei ole lähellä, on rakennettu kahluualtaita ja maauimaloita.
suosituin merikylpylä on Hiekkaranta, joka parhaana hellesunnuntaina tarjoaa vilvoitusta kymmenille tuhansille helsinkiläisille. Uimastadion on sekä virkistyspaikka että suurten uintikilpailujen keskus. Meren kaupungin kuvaan kuuluvat tietysti myös valkoiset purjeet. Kruunuvuoren selkä ja Harmajan majakka ovat nähneet monet kovat kansainvälisetkin kilpailut. Ja onnellinen se helsinkiläinen, joka voi työpäivänsä päätyttyä lähteä oman kaupunkinsa rannasta sunnuntai-purjehdukselle. Helsinki on myös puistojen kaupunki. Nämä kaupungin keuhkot ovat lasten mieluisia leikkipaikkoja, nuorten kävelykohteita ja vanhusten lepokeitaita. Sitten Engelin päivien ovat Helsingin kirkot saaneet uuden ulkonäön ja kirkon toimintakin uusia muotoja. Mutta tarkoitus on edelleen sama. Antaa ihmisille tilaisuus löytää Jumalansa kaupungin kiireisen aherruksen keskelläkin. Vapaa-ajan viettoon on helsinkiläisillä paljon mahdollisuuksia. Urheilukentät ja liikennekaupunki ovat nuorison mielipaikkoja. Ja penkkiurheilijoille on tarjolla monia makupaloja. Suurkaupunkien tapaan on Helsingilläkin oma huvipuistonsa, Linnanmäki, joka laitteiltaan ja järjestelyltään on ulkomaalaistenkin mielestä valioluokkaa. Helsingin ravintoloissa on myös valinnanvaraa. On mukavia kesäravintoloita, joissa kesäleski voi pistäytyä kotiruuan korvikkeella. On perinteistä rikkaita paikkoja, joissa istuessaan voi tuntea itsensä kunnon helsinkiläiseksi. Ja paikkoja, joihin voi viedä vierasmaalaisenkin tuttavansa aidosti suomalaiseen ympäristöön nauttimaan suomalaisia herkkuja. Syksy on tullut ja koulut avaavat ovensa. Ei kuitenkaan pidä juosta päättömästi. Koululaispoliisit valvovat toveriensa koulutietä. Tietä, joka alkaa kansakoulusta, vie ammattikouluun tai oppikouluun ja sieltä kenties pääkaupungin johonkin korkeakouluun. Helsinki tarjoaa tytöilleen ja pojilleen kaikki opiskelun ja ammatinvalinnan mahdollisuudet. Sillä Helsinki on kulttuurikaupunki. Sinne ovat keskittyneet niin tieteen kuin taiteenkin opinahjot, monet laitokset, yhdistykset ja seurat, jotka vaalivat tieteen, kirjallisuuden ja taiteen perinteitä ja kasvattavat uusia kulttuurin viljelijöitä. Suomen kansan lempilapsi, teatteri, on tietysti myös vahvasti juurtunut pääkaupunkiin. Kansallisteatteri ja kymmenkunta muuta teatteria toimii Helsingissä. Uusi lumi ja Helsingin uudet asuma-alueet sopivat hyvin yhteen. Puhdas lumi korostaa rakennusten puhtaita muotoja ja luminen maisema muistuttaa siitä, miten lähellä luonto on sentään vielä helsinkiläistä. Yhtä hyvin kuin meren tyttäreksi, Helsinkiä voisi sanoa metsän pojaksi. Sillä heti kaupungin rajoilta alkavat metsät, jotka tarjoavat helsinkiläisille mainioita retkien ja hiihtomatkojen maastoa. Helsingin nuorimpia perinteitä on joulukatu. Joulun lähestyessä Aleksanterin katu pukeutuu väreihin, valoihin ja säveliin, jotka johtavat mielen jouluun ja jouluostoksiin. Niitä onkin tällä Helsingin vilkkaimmalla liikekadulla helppo suorittaa. Tarjonta on yllin kyllin.
Joulun kaunein perinne Helsingissä on käynti omaisten haudoilla. Elävä kynttilän valo on merkki rakkaan muiston elämisestä. Ja kirkkaimmillaan se loistaa sankarivainajien haudoilla. Ja niin on taas yksi Helsingin vuosi päättynyt ja uusi alkaa. Mitä se tuo tullessaan? Vuoden vaihtuminen on aina täynnä odotuksen jännitystä, toiveita ja epävarmuutta. Mutta yksi on ainakin varmaa. Helsinki, Suomen pääkaupunki, kasvaa ja kehittyy vuosi vuodelta.